Joo, täällä paistaa aurinko, mutta mulla ei ole aurinkolaseja. Tein Jukka Itkosesta ystävästäni kunnioittavan videon ja jostakin puskista huudettiin, että mä mölläsin ja mollasin Jukia. Mulla oli sen aurinkolasit. Mut se siitä. Nyt mennään Fiskarsiin. Ja siellä tapahtuu kummia. Fiskars. Jonkunlaista kalataidetta. Ilja Puoso kertoo kohta, miten ne katto tulevan saunan dinosauruksen suomoilla. Ne oli pyydystänyt ne dinosaurukset. 2 taisi olla karvasia. Samasta paikasta löytyy myös irakilaista kultaa tiilin näköiseksi naamioituneena ja mahdollisesti oopiumia. Ja lopussa on taistelevat metsot. Mutta alussa on CIA:n saalistajia ja pörssikauppoja. Ota sit selvää. Toiset tanssii humppaa ja jenkkaa ja kolmannet tanssii. Koliskuolen! Meikä on nykyään CIA-ssä. Joo, kuuluu. Hei, onks jatkoja? Okei. Puhuuko CIA jätkät suomea vai? CIA kasvattajat puhuu suomea ja mä oon torikauppiassa. Mä en tiedä miksi mä joudun tähän ohjelmaan. Mä oon kuitenkin ihan tuosta veneellä tullut tähän. Pelottaa taas tuon mennä kotiin. Onks pisuja? Kuuluuko? Onks pisuja? Orioni. 15 kappale. Nokia, ei, Outokumpu käy kuuntelen. Hei, kuittiin. Eli 7 miljoonaa euroa ollaan voitettu tänään asti. Mitäs Ollila sanoi? Entäs häkämies? Hän kattoo jahtia. Tulee just alas tuolta merellä. Moi, kuitti. K18. Niin, kun tänne portin toiselle puolelle mennään. Ei voi niinku yömaata, siis tämähän sattuu koko juttu, että yömaa-alue, niin kuin sanoit, täällä nukkumatit saa nukkua. Vai me 2, vailla me 2. Vai me 2. Kyllä. Kohti kotia koloa. Nyt on vaan katsoa. Minä olen tehnyt semmoisen maapallopatsaan sinne. Aha. Ja se maapallopatsas on silleen, että siinä on Jeesus ja sitten on Tampereen tuomiokirkko ja sitten siinä on toisella puolella toi Maaria ja Jeesus tuli. Onko se jotain tuttua? Ukko on tehnyt sen 50-luvulla. Joo. Ja nyt se on niinku suojellut kohde. Tää on mun ja Ilin tällainen harrastusprojekti. Me ollaan tällaisia kappaleita laittu ylös niin päällekkäin. Nämä kappaleet ollaan Ilikas laitettu. Laivaa tekisi tietysti. Dinosauruksen kynsijoilla on laitettu kappaleet. Soutajat laittaa aero tulos tuolta. Joo. Mistä dinosaurukset tulee? Ei ne kynnet, et muista kun sallistettiin. Ai niin. 2 oli varmasti. Ja nää on tullut Irakista, mutta niitä me ollaan tarkistettu vielä. Goldenin ne meidän onkin myy. Niin ne sanoo, että se on jokaisessa. Ne opa hiemma. Tää ei oo kukaan huomaa, kun ne on läskistä. Joo, siis kasvava. Ja silloinhan se teki sen kauniin kappaleen, että taistelevat metsot silloin, kun se oli 12 vuotta. Se on toi kuva.